Oikein paljon tervetuloa taas pienimuotoisen pelitestailun pariin. Blague Inc. Evolved. Mä ostin tän Kinguinista, oliko yllätys, maksoi, oliko ne 10 euroa, vissiin joo. Ja mä oon todella pitkään halunnut ostaa tän, ja no on tää mulla ollut niin jonkun aikaa, te jotka ootte ollut striimeissä, niin tiedätte. Ja teille, jotka ette tiedä tästä pelistä, niin siis yksinkertaisuudessaan sun pitää kehittää virus, joka tappaa koko maailman. That's it. Mä en tiedä tosta multiplayer-jutusta oikeastaan, se ei vissiin ees oo toiminnassa vielä. Mutta mennään ihan tuosta single playeria. Täällä on erillisiä eri näitä juttuja. Tai niin kun aloitetaan bakteerilla, sit saadaan jossain vaiheessa virus. Elikkä täällä lukee Win the game with the bacteria plague on normal or higher to unlock. Ja mä en päässyt niin kun, siis mä oon tällä bakteerilla vetänyt. Ja mä oon tasan kerran saanut tapettua kaikki, ja sieltä mä sain tän ATP-boostin tohon. Ja mä voisin itse asiassa nyt kokeilla tota normaalia. Sick people ignore. Okei. Kokeillaan tota normaalia, jos se päästä läpi. Oh, sairauden nimi Iltasanomat. No, itse asiassa ei mennä sillä tällä kertaa. Mennään peli... Pelitestailut on sairauden nimi. Kyllä. Ja tää siis yksinkertaisesti tässä alussa päätetään, että mistä lähdetään liikenteeseen. Mä oon yrittänyt vähän kaikkea, että Madagaskari on yksi sellainen paikka, mistä sinne harvemmin, tai siellä harvemmin ihmiset sairastuu. Joten suosin kehitysmaita. Eli pistetään tuolta Egyptistä, no Egyptin ei ole kauhean kehitysmaa, mutta kuitenkin. Pistetään sieltä se liikkeelle. Tuntuu, että äänet on kauhean kovalla. Itse asiassa mä vähän säädän niitä. Oh god, kaadoin pelin. En kaatanut. Pistetään vähän pienemmälle, niin tekin kuulette jotain muutakin kuin peliääni. Noin. Ja tässä sitten klikkaillaan näitä DNA-pointseja, kun tulee. Ja saadaan sitten tänne niitä pisteitä. Ja täältä me voidaan sitten kehittää tätä meidän sairautta eri tavoilla. Esimerkiksi tää on, että noi löytyy vaikeammin lääkitys sille ja leviää nopeammin kylmässä ilmassa, leviää nopeammin lämpimässä ilmassa, ja täällä on näitä, että mitä kautta se leviää. Tota ei tässä vaiheessa kannata ottaa, koska siellä oli, että ihmiset pesee käsiään enemmän. Katsotaan, täältä se näkyy, että paljon se niin kuin vaikuttaa. Musta tuntuu, että toi on paras tässä vaiheessa. Ja täällä sitten pystyy ottaan, että mitä se tekee. Esimerkiksi tää... Jos tän ottaa, niin... Jos ihmiset suutelee, niin se leviää paljon nopeammin. Ynnä muuta. Sitten täältä saa, mitä pitemmälle menee näissä, niin sen, että se tappaa porukkaa. Ja sitä me ei haeta vielä. Mutta otetaan tosta nyt, niin se leviää paljon nopeammin. Täällä huomaa, paljonko on maailmanlaajuisesti nytten levinnyt. Ei ole vielä kauhean montaa, mutta Egyptissä... No, se leviää pelkästään Egyptissä vielä tällä hetkellä. Nyt se alkaa leviää vähän enemmän. Täällä sitten tapahtuu kaikkia erilaisia juttuja, eli saattaa tulla maavyörimiä, maajäristyksiä, se johtaa ihmisten kuolemaan, mutta se ei vaikuta oikeastaan tähän peliin silleen mun tietääkseni mitenkään. Tai se helpottaa vähän meidän hommaa, että mitä enemmän porukka on kuollut, niin sitä niin kun helpompi meidän on taas tappaa ihmisiä. Sitten taas levitellään, vähän laitetaan toi, koska tässä tutkitaan enemmän sairautta ja koitetaan keksiä siihen hoitokeinoa. Tää on mun mielestä todella mukava ajantappopeli, ja tätä on sinänsä ihan kiva striimailla, vaikka ei tässä niin kuin, tai tässä voi ottaa kyllä katsojilta niin kuin ohjeita vastaan, että mitä kannattaa tehdä. Tänne tulee automaattisesti noita pointseja sitten aina välillä, mitä enemmän jengiä niin kuin sairastuu tohon. Koitetaan nyt vähän säästellä noita, sillä toi leviää kuitenkin, no ei se nyt kauhean nopeasti, no nyt se alkaa leviää entistä nopeammin näemmä. Niin, se on ihan hyvä.
Ja tämä kehittyy omia aikojaan, siis tämä saattaa niinku kehittää itsensä tappavan jutun omia aikojaan. Mikä on huono juttu tälleen alkuun, mutta nyt sitä ei ole tapahtunut ja sitten me voidaan totta kai poistaa se käytöstä. Pistäis levitystä isommaksi, noin. Mikäs toi jo? Ei oteta tota kyllä vielä. Pistetään toi. Saadaan se sitten tutkijoille vaikeammaksi selvittää, että mitenkä se hoidetaan. Nyt se leviää ihan hyvää tahtia, mutta sen saa vielä nopeammaksi. Siinä meni muuten yksi lentokone, missä oli joku sairastunut. Me saatais vaan sitä niinku koko... nyt lähti Kanadaankin leviää. Hyvä. Joo, nyt on miljoona ihmistä jo sairastunut, mikä on todella hyvä juttu. Tai missään muodossa on hyvä juttu, mutta tätä pelin kannalta se on erittäin hyvä juttu. Jos tän nyt vaan pääsis läpitte kokonaan, mä en oikein usko. Mä oon tasan kerran päässyt silleen läpi. Yksi kerta mulla oli silleen, että mä sain koko muun maailman sairastuun paitsi Madagaskarin. Ja se pisti kyllä ärsyttämään tosi paljon. Tonne Madagaskarin, kun sinne ei mene lentokoneita, sinne kulkee vaan lauttoja todella harvoin. Ja täällä voi sitten katsella näitä niin kuin, tilastoja, että niin kuin, missä on sairastunut ihmisiä, missä on se kuollut siihen, mutta kun täällä ei kuollut vielä missään, niin se on hyvä. Ja täällä näkyy sitten kaikkia muitakin tilastoja. Mikä helvetti toi? Kuten huomaatte, Egyptissä on itse asiassa kaikki aika tarkalleen jo sairastunut. Enemmän sairastunut tähän kuin HIViin. Sinne lähti Japaniin muuten just. Onks toi Japani? Ovatko se? On se Japani. Japaniin lähti sairastuneita. Sain nyt mennä tonne Madagaskarille. Mä ärsyttää toi, kun se sinne menee niin harvoin mitään. Tässä näkyy sitten punaisella näitä viivoja, että mihinkä on lähtenyt lentokone. Ja nämä katkoviivat on tosiaan sitten noita veneitä, missä on ollut siis sairastuneita. Nyt tää ei kyllä tunnu... se on levinnyt Venäjällekin. Okei. Mut se ei tullut kauhean paljon toisaalta leviävän. 81 miljoonaa. No se leviää pikkuhiljaa. Hyvin pikkuhiljaa leviää. Mutta leviää kuitenkin. 31 pojoa. Me saatais aika paljon sitä leviteltyä. Festival of Love in France. Tässä voi sitten zoomaillakin katsoa vähän tarkemmin noita, mutta olen kokenut, että okei, nyt tämä muuntui itsestään. Se saattoi muuntua tappavaksi. Devolvataan se, koska mä en luota siihen, että toi että jos se alkaa tappaa porukkaa, niin se tarkoittaa sitä, että täys aivopieru. Että sitä aletaan tutkiin, että miten se saadaan hoidettua. Mutta taas toi, niin se leviää vielä vähän nopeammin. Kuten huomaatte, se levisi todella nopeasti näemmä. Ei vieläkään Madagaskarille. Okei, nyt iski katsastaniin myrsky, joka tappoi sieltä melkein 700 ihmistä, mutta se ei vaikuta meidän peliin periaatteessa mitenkään vielä. Toivotaan nyt, että me saadaan tuonne Madagaskarille yksi sairastunut vene meneen. Ja itse asiassa tuonne muuallekin esimerkiksi noihin. Mutta niihin menee... Ei, saakeli. Rumors. No evidence of ill death. Okei. Okay. Ill health. Okei. Okay. Mikäs toi Italia? Aivan... Se leviää nyt suut... Ui, Madagaskari! Yes. Yes. Mitenkä se on nyt? Noin. Nyt se alkaa olemaan aika lailla koko maailmassa. Mikä on todella hyvä juttu.
pelin kannalta. Ja kun sitä ei ole vielä tutkittu yhtään, yli 300 miljoonaa on sairastunut siihen. Jes. Tonne kun sais se vielä leviää. Grönlantiin. Kyllä se saattaa itse asiassa, että se kattelee, niin siinä saattaisi mennä kohta vene. Tai no, en minä tiedä. Mä oon seurannut noita veneiden kierto- tai kulkureittejä yhtä. Uskoisin, että tuolta lähtee, tai itse asiassa tuoltakin voisi lähteä. Suomessakin vissiin sairastuneita ei ole ketään. Eikä Ruotsissa eikä Norjassa. Okei. Okay. Mietin vaan, että onkohan mulla edes oikein mikki käytössä. Mulla on vähän hetkinen... Joo. Viikonloppuna tuli striimailtua NRiä. Oho, meillä on 70 pojona. Huhhuh. Mehän otetaan täältä sitten tommonen. Ja sit pitäis saada tohon vielä säästettyä, mut meidän ei sitä kyllä nyt tarvi alkaa niinku levittään yhtään. Tai se leviää suhteellisen nopeasti, kohta on meinaan koko maailma. No ei nyt vielä, mutta tässä hetken aikaa vielä menee, niin sit on koko maailma sairastunut. Kun ne ei ole vielä suunnitellut mitään hoitokeinoa siihen, vaikka alkaa niinku puoli maapalloa olemaan jo sairastuneita. Eikä missään ole suljettu mitään mestoja. No sen takia ei ole suljettu, koska ei ole ihmisiä kuollut siihen vielä. Mikä on hyvä. Nyt sinne meni vene, mutta se ei ollut sairastunut vene. Goddammit. Niin pitäis nyt saada sinne Nyt se... Otetaas toi. Poijas. Ei! Devolve. Goddammit, mä... Noin. Me voitais itse asiassa ottaa tuolta toi, et se... leviää sitten tuolla kylmissä maissa. Sitten kun me saadaan toi vielä, niin sit ollaan todella hyvillä. Todella hyvissä saumoissa tämän pelin suhteen. Nyt sen pitäisi alkaa leviää vähän täällä pohjoisemmassa, kun mä otin sen kylmän ilman siihen. Itse asiassa meillä on kohta varaa siihen, nyt pitäisi olla kyllä. Yes. Hieno homma. Helvetin hieno homma. Ja kuten huomaatte, koko etelä alkaa olemaan sairastunutta jo. Ja kuten näemme, alkaa koko maapallo olemaan sairastunut. Yes. Itse asiassa kuolleisuus. Ketään ei ole tähän tautiin vielä kuollut, mikä on hyvä. Otetaan taas toi vielä. Niin se leviää vielä vähän nopeammin. Ainakin toivon mukaan. Luulisin, että Venäjältäkin jengiä kävi Suomessa, mutta eip. Okei. Toivotaas ne, että saatais koko... Se nousee pikkuhiljaa. Joo, Kanadassa. Ei kun... Oi, sieltä Norja ensimmäiset, kyllä. Norja, Suomi ja Grönland. Onks toi Grönlanti? En mä tii. Kai se on. On se. Mitä? Ai se muuntui itsestään. Katsotaan mitä... Otetaan toi Devolve. Yes. Koska meidän ei vielä tarvi tappaa ketään. Itse asiassa toi ei välttämättä edes olisi tappanut ketään. Mutta ei se mitään. Pelataan varman päälle. Ja me saatiin muutama ylimääräinen pojo tosta. Siitä saa aina sen kaksi. Ei vieläkään kukaan. Suomessa eikä Ruotsissakaan. Nyt se alkaa olemaan Kanadassa levinnyt aika huolella. Karibialla iskenen myrsky. Nyt on muutaman vuoden pyörinyt tää tauti ympäriinsä. Norjassa pikkuhiljaa sairastuu, Suomessa... Okei, sitä aletaan nyt vissiin tutkia. Jes, nyt sairastu. Ruotsissa. Mene nyt sinne. Come on.
uusi saavutus avattu ja näet teille. Peer pressure. Voitko mennä pois siitä, niin mä näen tuolta. Okei, sitä ei ole alettaisi tutkia vielä. Hyvä, hyvä. Jes, Suomessa. Okei, nyt sitä alettiin tutkia ja tota, me ollaan muuten... Oliko se... Ei se tainnut olla. God. Kaikkialla muualla siihen on sairastuttu, paitsi tuolla. Ei perkele. Nyt kun sais sen yhden tonne, niin... Aha, siellä muunnuttiin tuossa. Jes, ah! Itse asiassa toi olisi ollut hyvä. Otetaan se takaisin. Koska se tekee ihmisistä niinku laiskempia, joka tarkoittaa, että siihen ei löydetä hoitokeinoa helposti. Okei, meillä alkaa kohta olemaan ongelma, jos ei tonne Grönlantiin, jos se nyt on Grönlanti. Jos ei sinne ala menee sairastunutta venettä. Okei, sitä aletaan nyt tota, kehittää, joten me tehdään siitä nyt tappava. Ei ole muuta vaihtoehtoa tässä vaiheessa. Nyt pitää vaan toivoa, että se leviää tonnekin. Koska jos ei se leviä, niin me ei päästä tätä läpi. Se leviää Venäjällä erittäin nopeasti ja ihmisiä kuolee todella nopeasti. 6% keksitty jo hoitokeinoa siihen. Mä tarvisin nyt niitä pois. Oi, jes! Kyllä, koko maailma saastutettu. Nyt vaan nopeasti pisteitä, että me saadaan sitä enemmän ja enemmän tappava, mitä kautta me saadaan sitten se nopeammin hoidettua. Tota, katsotaas, toi lethality on hyvä, koska se on just se, että se tappaa sitä tai ihmisiä. Tohon hetkinen 17 pojo, okei, me saadaan se kohta puoliin toivon mukaan. Anteeksi, mun pesukone pitää meteliä. Yllättävää, mulla on taas pesukone päällä. Noniin, 2 pojoa vielä, 2 pojoa. Come on. Ei oo todellista. Sinne meni muuten hoitokeino. Oh. Voi voi. Nyt nopeasti jostain ne 2 pistettä. Noniin, siellä suljettiin jo ensimmäiset lentokentät. 1 piste vielä. Kohta on 25% hoidosta, nyt se on kehitetty. Ah, se... Katsotaan mitä se teki. Se otti ton, okei. Periaatteessa me voitais devolvaa toi. Että me saadaan, itse asiassa joo tehdä, niin me saadaan toi... Minkä takia mä en muuten tätä? Ainoa vaan, että se pitää antaa levitä, joo. Okei, se on nyt enemmän tappava, ja jos me saatais toi, se olisi erittäin hyvä. Mutta me tarvitaan 34 pojoa siihen, ja ehkä mahdollisesti voidaan saadakin ne jossain vaiheessa. Koska tonne pitäisi alkaa ilmestyä omia aikojaan noita. Nyt kun ihmisiä sairastuu ja kuolee siihen. Ei me tarvitse tulla päästä alueen läpi. Ei millään. Otetaan tota... Täältä noi pois. Toi. Saadaan muutama piste. Paljon toi tarve? Kymmenen, eli me tarvittais 3 pistettä jostain. Jostain näet nyt 1 piste, niin me voidaan sitten devolvaa sitä vähän se. Ah, ei me taida tätä päästä läpi.
sitten. Näyttää todella huonolta meinaa. Ihmisiä kyllä kuolee nopeasti, joo. Jes. Sieltä saatiin pisteitä. Nyt toi pois, kyllä. Sit otetaan toi, että ihmiset tekee vähemmän duunia sen eteen. Mut vähän reilu 1 000 000 ihmistä kuolee per sekunti kautta päivä. En usko, että päästään läpi. Miksei se leviä? Kannatko mä otin kaikki pisteet, mistä se voisi levitä periaatteessa? Jes, se muuntui omia aikoja. Se otti ton takasen. Okei. Okay. Ei me päästä tätä läpi. Ei millään. Kerta 70% on jo kehitetty. Hoito keinosta, niin se on siinä. Voi voi. Jep. Se oli kokonaan siinä sitten se peli. Kertokaa, oletteko itse pelannut? Siis tästähän on ollut aikanaan ilmasversioita sun muuta. Pistetään nyt vielä nopeammalle. Päästään nopeasti pois tästä. On ollut ilmasversioita. Mä oon itse aikanaan pelannut jotain ilmasversiota. Ja siitä oikeastaan lähti innostuskin tällaiseen peliin. Ja nyt sain ostettua tän sitten. Niin. Olen kyllä tykännyt. Ja se peli oli siinä. Saatiin meidän melkein 400 miljoonaa tapettua. Itse asiassa päästään vähän ylitty varmaan. Joo. Vähän reilu 400 miljoonaa on päästy ja nyt alkaa ihmiset taas paraneen tosta sitten. Tosi nopeasti kyllä. No, ei voi mitään. Näin käy, näin käy. Noin. Se oli siinä. Saatiin totaalipisteitä 1/5. 1151 päivää kesti. Okei. Okay. All right. Kertokaa totta kai mielipiteet tästä pelistä. Ja tästä ei ole tulossa mitään jatkoa. Siis en tee lisää videoita tästä, koska pelitestailusta ei tule. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Polikkatunder ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!